Ihmiset ovat lähettäneet koiria tappamaan sinut. Sinun täytyy paeta. En taidakaan kuolla. Tulisin mieluummin sinun kanssasi. Linnut näyttävät meille tien lämpimämpään maahan, missä puut ovat täynnä hedelmiä. Ne tulevat! Kaivautuminen kestää liian kauan. Katso, tuolla on pieni puro. Hypätään ja uidaan karkuun. Vesihän on kova kuin kivi. Se on jäässä. Tule, häivytään. Mitä tuo on? Se on lunta. Tule nyt. Olemme pian turvassa. Ne onnistuivat pakenemaan. Ne seuraavat jokea. Hajaannutaan ja piiritetään ne. Vauhtia! Taisimme eksyttää ne. Jippii! Katsos tätä! Löf! Eteenpäin, vapaat sijat! Tulkaa, melkaa, tänne päin. Tuolla se eläinten kiusaaja on. Eläinten kiusaaja! En ole tehnyt mitään. Olen vain viaton liikemies. Kukaan ei voi todistaa mitään. Yritykseni on rekisteröity vahvalle. Keskustelkaa asianajajani kanssa. Hän voi kertoa, että olet koskaan nähnytkään. Au! Viidakkomme karaa. Ja Tulli voi vahvistaa, ettei asianajajani nähnyt, kun pyydystin... ette saa tulla tänne. Tämä on yksityisaluetta. Ja Sensuela, älä venyttele sitä purukumia. Montako kertaa täytyy sanoa? En siedä sitä. Minä olen selvillä vesillä. Johtaja täytyy yrittää. Kiitos avusta, te uljaat rohkeat sijat! Nähdään taas keväällä! Pitäkää hauskaa etelässä! Mä uitan vähän näitä rakkeja. Olemme pian perillä. Pian nyt. Ja pitätkää. Ja sitten kaukamaita kohti! Ole vaan! Jippii, tää vapaus! 2 pikkueukkaa tässä salaa matkustaa. Jätämme nyt kaiken muun, käymme seikkailuun. Juna meitä kiidättää. Kauas täältä liidättää. Se kun nää sun salaisuus. Juuri tää on salaisuus.
kukaan meitä. Toisistamme eroon heitä. Tulevaisuus odottaa.